niin perimmäinen vaan. Kiitoksia. Tervetuloa, kiitoksia. Läpimistä, tervetuloa. Tervetuloa, onneksi olkoon. Kiitoksia. Tervetuloa, onneksi olkoon. Pääsitte tänne tuota aikamoisen muuttosouvin keskelle. Vähän kuin meillä kotona. Siis talo on sekaisin. En usko, että saatte kotiani siellä. Meillä on täällä joku tuota. Joo, meillä on vähän samalla. Se on hurjaa. Ai niin, sä tulit joo. Joo, käydään. Kiitoksia. Kiitoksia taas. Kiitoksia. Mitä tuli tavallaan? Joo, tässä on muassa tuolla. Aulensa. Joo, mä oon.